Opettaja. Opettaja antoi oppilaille kotitehtäviä. Lääkäri. Lääkäri tutki potilaan huolellisesti. Sairaanhoitaja. Sairaanhoitaja mittasi potilaan verenpaineen. Lakimies. Tarvitsen lakimiehen apua perintöasiassa. Ohjelmoija. Tämän sovelluksen ohjelmoija on hyvin taitava. Kirjanpitäjä. Kirjanpitäjä kysyi minulta lisätietoja viime kuukauden kuluista. Myyjä. Myyjä auttoi minua löytämään sopivan paidan. Kuljettaja. Kokenut kuljettaja selvisi vaikeista talviolosuhteista. Kokki. Ravintolan kokki sai palkinnon taidoistaan. Kampaaja. Varasin ajan kampaajalle ensi viikoksi. Sähköasentaja. Sähköasentaja korjasi rikkinäisen pistorasian talossani. Arkkitehti. Arkkitehti esitteli uuden kaupungin osan suunnitelman kaupungin hallitukselle. Maanviljelijä. Isoisäni oli maanviljelijä koko elämänsä ajan. Palomies. Rohkea palomies pelasti lapsen palavasta talosta. Poliisi. Poliisi pysäytti auton, joka ajoi liian kovaa. Vastaanottovirkailija. Vastaanottovirkailija auttoi meitä varaamaan taksin lentokentälle. Hammaslääkäri. Hammaslääkäri neuvoi minua harjaamaan hampaani huolellisemmin. Tarjoilija. Tarjoilija toi meille ruokalistat heti, kun istuimme pöytään. Puutarhuri. Kysyin puutarhurilta neuvoja tomaattien kasvattamiseen. Siivooja. Toimiston siivooja löysi kadonneen avaimeni.